Moi ja tervetuloa Cocktailmin pariin. Tänään meidän kuinkassa tehdään drinkki nimeltä Ilvesjoen Ilkka. Tässä on tämmöinen sanaleikki. Reseptin bonkasin tästä The Classic Cocktail Bible-kirjasta. Täältä mun Uuno-kortin takaa mun valmiina sivu. Nostan 4. Alkuperäinen nimi on Berlin Blonde. Mä ajattelin, että mä teen tämmöisen sanaleikin tästä. Ja reseptiikka vaikutti tosi mielenkiintoiselta, tämmönen equal parts -tyyppinen ratkaisu. 3 raaka-ainetta, kaikkea saman verran. Tykkään konseptina. Ja kaata vähän, mitä tähän tulee. Se on kirjasivu siksi aikaa. Eli Bramian Barbados-rommia löytyy ihan Alkon vakiovalikoimasta. 37,5-pinnainen. Erittäin hyvä hintalaatuisuuden edelleenkin. Cointreauta. Triplesekkiä, appelsiinilikööriä ja kuohukermaa. Sitten lopuksi raastetaan vähän kanelia päälle. Tämmöinen hyvin digestiivityyppinen ratkaisu. Ja todellakin ravistettu juoma, kaikkia saman verran. Lasisi koosta riippuen, niin suhteita sitten itse. Mä käytän nyt 3 senttiä kaikkea. Triplesekki. Mulla tulee vääjäämättäkin mieleen semmonen Alexander kautta sidecar riffi muunnelma. Katsotaan mitä tapahtuu. 3 senttiä kerran. Siitä voidaan ravistella. Noin. Tämä jäähdytty kuppi. Ja tuplasiivi löydään. Raastetaan vähän kanelia päälle. Ja siitä 1 Ilvesjoen Ilkka. Kiitoksia. Sitten maistellaan. Tää huokuu jo digestiivi jälkiruokaa. Oho. Tosi herkullinen. No. Aika paksu suutuntuma toki kermasta. Cointreaun sitruksisuus tulee tosi vahvasti. Sitten tää kaneli tässä tulee heti semmonen joulunen riisipuuro. Ja sitten taustalta rommi. Tää on todella hyvä hörppy. Hei, kiitoksia.